Sitten meillä on uusia tarroja takapuskurihin. DM:kin on vähän niinkö me. No niin, hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Mä en ymmärrä, miten Viljami rupesi mulle naamaille ja nuilla silmillä. Ja ei olla edes oikeesti, niin käytiin yhdet juomassa kylillä. Niin, mutta saattaisi olla, että oli siinä vähän raskasta, kun ei oikein tullut nukuttua siinä aikaisemmin. Saapa nähdä niin meillä on nyt niin, kokeillaan ainakin saada näitä videoita aika paljon ulos ja saatiin meidän tekstittäjäkin aika tänään, eli meillähän tosiaan Riipisen Aino niin tekstittää meidän kaikki videot, niin silloin vissi oli 6 tokkia menossa, mutta aiko koittaa saada tekstitettyä tuo aikaisemman Powerpark-video, mikä meillä on, niin pois alta sieltä, niin se on mukava juttu, kun vihtii tehdä. Mutta joo, me ollaan täällä katsastus tehty, kaikki autossa ok. Oho, Teijo, älä Ja Stefan Mikainen jamppatuumisenkin tänne. Pitääkö mä niitten kanssa käydä vähän läpi? Mikä hommeli, kuka hoitaa mitä hoitaa. Tuo sopii sun. Tää on virolaisten G-mersu. Hieno pelkkä. Onhan se taivas hieno, katonne. Oispa vielä kesää vähän enemmän jäljellä, kun sitä nyt on. Mutta itse asiaan. Car Vertical koodilla Motorsport 20% alennusta. Täällä on kuule tämmönen Mercedes-Benz ja täällähän näkyy, että on vahinko. 2019 on kolaroitu sillä, että päkit on räjähtänyt ja ratas on lähtenyt irti. Tästä ei itse asiassa tästä autosta ole kuvia, että mikä tämä on, niin missä kunnossa tämä on ollut silloin kun tämä on myyty, mutta ihan hyvästi on kuitenkin ajettu paskaksi auto. Ja täältä kun lähdetään kahtoon, niin täältähän nyt näkee, että miten matkamittari on noussut ja kaikki tämmöiset niin näkyy tietenkin niin normaalisti. Eli te saatte sen tietoa, että pitääkö kilometrit paikkaa, onko ollut taksina, mitä kaikkea sillä on tapahtunut. Ja täällä kun lähtee selaahan aikajanaa, niin joka tapauksessa niin tällä hetkellä se on kuule ihan käytössä ja omistusoikeus on vaihtunut ja se on myyty eteenpäin. Ja tällä hetkellä on ihan liikenteessä oleva auto, mutta olisi ihan kiva ollut tietää, varmaan ostaa se, ellei ole tiennyt sitä, että on kolaroitu. Niin kaikkia tämmöistä, niin muistakaa käyttää koodia Motorsport, niin saatte 20% alennusta, kun haette näitä auton tietoja. Niin se helpottaa teitä oikeasti siinä, kun te teette ostopäätöstä. Ja jos sattuu olemaan, että se on kolaroitu, niin sitten sinne saattaa äkkiä helposti saada vaikka hintaakin hieman pois. Mutta nyt takas videon pari. Okei. Ai mitä me tehtiin äsken? Niin. Siis kun sehän jäi kato kesken, kun se kadentiivisesti vuosi, niin siellä ei ollut kato tehty noita mitään käynnistyksiä, ei ollut, kun sitä ei keretty sammuttaa oikeastaan kertaakaan sitä autoa siinä. Niin, niitä käytiin läpi siinä ja katsottiin sitä vähän se, että mikä siinä oli ja sitten tehtiin sääjöksiä tuohon vesipumppuun ja tuohon niin pitää katsoa, että miten se toimii, kun mä en oikein muista enää, että miten tuossa M50 oli se, niin että se jäähyttää oikein, se mennä ensin pyöriä liian lujaa se vesipumppu, niin tuommoisia asioita tehtiin siinä, mutta ei uskalleta tehdä hirveästi muutoksia tyhjä käyntiin, kun jostakin syystä se kaasu kalibroi. Joku juttu siellä oli, että se halusi, se joutui tekemään itse liikaa korjausta, niin sitten ei ruvettu tekemään siihen hirveästi muutoksia. Että jos semmoinen, että kun mä nostan kaasu ylös, se yhtäkkiä sammuu. No pitää hoitaa sitten, kun päästään takaisin Ylivieskaan. Ja sitten, sitten kun mä vien sen Ouluun sinne, niin sitten katsotaan. Mut semmonen siinä oli, ei mitään ihmeellistä. Sitten kun on barra takaisin. Niin, katsotaan. Lava-auton moottori takas pellin alle. Ei tarvi ruveta miettiä sitä, että miten se jaksaa sutata tuota rataa. Joo, ei, semmoista. Kuulostaa niinku Lauri huuattas, mutta se oli, eikö Sallu-auto? Sillähän on kans naskariimoottori. Pitäisikö sun kertoa mitä sille barralle kävi? Ei tuossa kamerallekaan. Onkohan se kerrottu? En mä tiedä. En mä tiennyt, että sitä kerrottu. Joo. Ei oo vielä julkaistu. Niin. Mutta eikö sä huomaa, meillä tulee videot niin myöhässä, että siis mehän oltiin just Irlannissa vasta, kun sä katsot YouTubeen. Niin, aijaa, no sitten. Eihän sitä pitkään kuin Irlannissa. Eihän sit olekaan. Semmosta se on. Mutta joo, mä en oo käynyt vielä sekoilemaan tuolla missään oikein. Missä meidän Israelin miehet on? Jaa. No tuntuu, pitäis olla aika kohta täällä. Yksi lippu jäi vielä. Yksi lippu jäi vielä. No niin, se kyllä menee heti kaupunkiin. No niin, mutta nyt meillä on aamupalaveri pietty ja mä halusin lisää kahvia. Mä haluan käydä väjättää muutaman kerran tuolla rajalla, tai siis tuolla jotakin sivupihalla tuolla ja testaa Antilakin. Ekana sitten pankkaa tuossa. Ensimmäisenä Paukkuja nyt laitetaan. nyt tässä on moottorin tekijä, niin mikä on aikataulu meillä sen parhaiten kanssa? Siis eilen. Se on luonnollisesti joo, siis pitäisi olla jo. Se pitää ensiksi katsoa, että mitä kaikkea sinne pitää laittaa, ellei sitten tilaa varuuksi kaikkea uutta sinne hyllyyn. Sitten ei tarvi miettiä, että onko osia vai ei. Ne pitäisi olla hyllytä varmaan kaikki. No pitäisihän Ei, olla. mutta ei me voida tuohon ruveta laittaa, siis ei meillä on nyt, ei me voida montaa moottoria kasata uusilla osilla.
se pitää katsoa nyt ja yhdistää. Siihen pitäisi tuohon niin tilata se, mikä meni se mäntärikki, kun se venttiili tippu, niin tilata siihen nyt yksi mäntä sitä kokua. Ja sitten laittaa sen, minkä mä ostin Jyriltä se lohko, niin sinne porata. Tai sitten hoonaa tuo yhden lohkon, mikä on tuo se ja laittaa sinne jompikumpi. Joo, no pitää vaan katsoa vähän tapauskohtaisesti, että... Pitääkö porattu vielä sitä lohkoa? Ei, se on stanukon. Mutta jos sieltä on vain niinku menee, mäntä. Niin, voi olla, ettei tarvii vaihtaa mäntääkään. Tai voi olla, että tarvii, ei tiedä. Sittenhän sen näkee. Niin, sieltähän voi upua vaikka palaan. No voi upua. Onko sä nähnyt sen videon, kun se menee rikki? Ei. Jokka vois näyttää. En mä varmaan haluakaan nähdä. Käydään kahta. Heippa. Jaha, mitä sä oot tehnyt? Me ollaan kuule vähän tehty nyt pulttitsekkejä. Meillä oli vähän kiireinen alkuviikkoja ennen kisojen tuloa, että ne jäi vähän niinkö Overparkin jäljiltä tekemättä. Niin sähän oot yksi. Joo, mä oon yksi. On mulla tässä mä lainasin noilta Israelin tiimiltä noita mekaanikkoja tän 2, niin. Toinen karkas jo, se on vähän vaikea pitää tässä tiemaalla. Onko kielimuuri? Ei, kyllä nämä oppi suomia hyvin äkkiä. Mä oppin hyvä suomi. He puhuu hyvää suomen kieltä jo. Tarpeeksi iso ääni ja puhuu vähän aikaa suomia, niin ne oppii. Toivottavasti ne ei nyt sapotoi tota autoa. Musta ei oo vielä täys luottanut niin. Pitää olla varuilla. Pitää olla varuilla. No niin, joo, nyt ollaan siinä vähän se otettiin etäyhteydellä tuonne Fingerille ja katsottiin, että saatiin vähän sen paremmaksi lähteen käyntiin sitä. Niitähän ei mitään keretty tähän loppuun silloin ja nyt on syöty hieman ja meillä alkaa reenit tunti vartin päästä. Mä menisin ennen sitä käydä nyt, niin mä käyn ajaan tuolla muutama suoravejo ja vähän kiihyttelee, niin näkee, että kaikki toimii ja että lämpönt ei tee mitään ihmeellistä. Ei mitään muuta, on mennyt ihan mukavasti. Joku mahdollisuus on pienelle sateelle, mutta toivottavasti ei tule sitä saetta. Ja muuten kaikki vaikuttaisi ihan ok. Katsotaanpa, kun tuonne käy ekan kerran ajaa, niin sehän voi mossahtaa vaikka heti tuo moottori. Ja niin hyvä luotto mulla on. Käykö sä ajan rajalle? En mä vielä rajalle pääse. Mä käyn vaan testaan siellä suoralla. Mä tuun takaisin, mä en rajalle. Niin, oot sä tullut. Saturday morning, jump Joo, täällä alkaa jo ihan melkein aurinkopaista tällä varikolla. Se kuivuu. Toimiiko se auto nyt? Joo, eli se alkoi pyöräiden kokouksia jo vielä aikaisemmin, mutta siitä alusta kun pääsi, niin sen jälkeen niin loppu meni upeasti aika hyvin. Joo, alku oli jo parempi, ne jäi vähän vajaaksi nuo niinkö kakkosboksi. Sinne pitää päästä syvemmälle. Mutta sulla on vauhtia tuohon entryyn nyt suunnilleen se mitä keskimäärin on vauhtia, kun tuossa on mittarilla. Mittarilla pitää vaan saada syvemmälle, en tiedä onko se vauhti sitten ratkaisu. We'll be right back.
Tästä tuli Volvo, 5 sylinteriä. Näissä se on. Tutkitaan. Kato. Maitokset löysällä puolilta. Toivottavasti se olisi siinä. Siis todennäköisesti se on siinä se vika, mutta mitä se kerkesi rikkua, niin sitä mä en tiedä. Luulisin, että se ei ole päässyt hajottumaan mitään, ei se ole niinku päässyt sytyyttää. Niin sama se piti löpössä. Tämä irti, niin käynti huonommin. Äsken oliko ykkösen lykäys, niin pysy samaan. Älä nyt hätkäile. Älä hättäile, istu mättäällä. Hakekaa meille jostakin puolella. Eikö meillä ole tuolla sähköä? Tämän tilanne toinen. Kokeilepa käyntiä, niin vielä sen käännät sitä irti. Puola rikki! Nyt oli vikaa Puolassa. Vikaa Puolassa. En ois uskonut. Kyllä mä ajattelin, että sieltä on vähintään baby karannut jo pakoputkista pihalle. Ei ollut. Ei ollut ja se on ihme. Vika oli Puolassa, vaikka Latviassa ollakin. Niin ei vieläkään hajonnut. Ei se vaan säikäytti vähän. Ei se vielä hajonnut. Monesti on tullut radiopuhelimeen kommentti, että nyt se hajoaa. Joo, siitä näkee, että kuljettajalla on tää slottomoottori. Se vaan pitää se sammuu tai mitä sanoo, niin se eka kommentti sanoo, että nyt hajos motti. Ei, kyllä se vielä rokkaa. Joo. Ei ole remonttia täällä. Siinä oli semmonen kuljettaja tai tuommoinen kuvajuttu. Mikä tuo lykkäämishomma on? En mä tiedä, ei se käy. En mä saa sitä käyntiin, se ei lähde niinku käyntiin. Se jotenkin niin huonosti lähti silloin, kun sä lähdin ekaa kertaa. Jotakin sieltä pitää muistaa. Is okay? Yeah, issues with the starting. I don't know why is it not turning up. No niin. Perjantai-päivä rupii olleen pulukassa. Tällä rupesi vähän sateilee vettäkin. Että siinä satoi reenien aikanakin. Ajokohan se Mika yhden VO semmosella puolimerällä kelillä ja sitten muutaman kuivalla. Ja auto pelasi kohtalaisen hyvin. Että lopussa lisko se ollut 3. veto, niin se rupesi käymään 5. Ja me ajateltiin, että siitä hajosi jo moottori tai jotakin kauhun skerantiot oli päällä. Ja mutta siitä olikin vain 1 puolarikki ja se vaihdettiin, niin se rupesi käymään nyt kaikilla. Ja hei, tässä katsotaan. Pulttitsekki läpi nyt ja siirrytään huomiseen päivään. Tämä oli tämmönen lyhyempi päivä tänään, että pelkät treenit ja huomenna sitten treenit ja lajittelut. Näillä. Nähdään siellä. Nähdään siellä. It's Riga Dade, baby.
Mikä se on? No niin, lajittelupäivän reenit on ajettu nyt. Ja mitäs sitten kerrotaan? Aamulla kun lähdettiin ajahan, meillä oli heti alakuussa niin pikkusen eri setuppi tuohon. Eli nostettiin pikkusen rengaspainetta vielä lisää eiliseltä. Eli saatiin niinku pitua vielä pois. Kaikki tuntuu aika hyvältä. Siinä oli pieniä juttuja, mulla jäi kakkonen meinas jäädä niinkö ulos. Ja sitten kun mä heitin siihen kakkosboksille, niin mä kävin sen ekoisen reeneessä vähän liian isossa kulmassa. Ja sitten mä ajauin niinkö liian sisälle siihen kolmoselle. Ja nelonen jäi vähän niinkö saamatta. Oikeastaan se oli jo silloinkin, niin se oli kyllä todella liki kaikki. Ja sitten muuten meni ihan hyvin. Se on ollut tosi mukava nyt tänään, että kaikki on pientä hienosäätöä. Eli ei ole mitään semmoista niinkö hirviää ongelmaa. Sitten kun mä ajoin sen toiset vejot, niin mä sain sitten jo sen niinku kakkosen haettua siitä ja ei tullut niitä ihmekäännöksiä siinä ja loppukin menee hyvin, mutta sitten jotakin niinku nyt tuossa viimeisen esimerkiksi mä vähän nostin ennen sitä vitosboksia sitten, niin se pääsin kyllä, ei siinä mitään, mutta se ei ollut niin fluidity, mitä ne hakee siitä. Siihen pitää mun keskittyä, eli pitää kaasua oikeasti pohjoisen. Auto on toiminut nyt hyvin ja ei oo mitään hätää vielä sen kummemmin. Että toivotaan, että auto vaan toimii. Imulämmöt on vähän korkeat, V-lämmöt pysyy oikein hyvänä. No öljylämmöt nousee vetojen jälkeen, niin ne käy 100 siellä suurin piirtein. Ja ei siinä oikeastaan mitään sen kummemmin ihmeellistä ollut. Että jos samanlaisia vetoja saadaan ajettua kuin ajettu reeneissä, niin kyllä meillä ihan hyvä. Kyllä me kaavio ainakin päästään, siitä ei ole mitään, mutta toivotaan, että moottori toimii. Öljynpaineet on ok, kaikki on ok moottorissa muuten, mutta aina sitä voi jotakin tapahtua. Mutta on mukava nähdä, täällä on tosi paljon niin suomalaisia varsinkin kahtomassa ja sitten yleisesti ottaen tänään on ollut keli hyvää. Pikkusen meinas ripsasta siinä, mitä aamulla oli, mutta ei mitään sen ihmeellisempää. Niin tästä on nyt hyvä lähteä lajitteluihin ja ne onkin sitten meillä seuraavana. No niin, se olisi lajittelut lähtee nyt. Mehän ei tosiaan keretty siihen viimeiseen vetoon, kun Nilsenillä meni moottori siinä meidän etupuolella justiin. Ja meillä on uudet rattaat alla, käydään ajaa, katsotaan miten se menee. Toivottavasti menee hyvin. Kaikki mahdollista olisi kuitenkin ajaa hyvin, että se ei ole siitä kiinni, niin nyt koitetaan antaa parhaamme ja katsotaan mihin se nyt sitten riittää. Ei vielä Kalle Rovanperiä sanota, eikä Markku Aleeni, vai oliko se Aleeni, joka se oli sanonut aikaisemmin. Joo. Jos sä haluat ajaa, Niin. Jos mä haluan vetää pohjat, mä vedän pohjat. Mulla ei oo niin. Ei mitään, nyt lähdetään ajaa. Eka lajitteluveto ajettu, ei se mennyt niin kuin me haluttiin, eli reeneissä oikeasti ajoin tosi hyvin ja nyt lajitteluvedossa kun ajoin, niin no ihan varma. Mä yritin ottaa paljon vauhtia näin, mutta suurin ongelmakohta oli se, että mä ajavuin vitoselle mentäis, niin mä ajavuin vähän liian pitkällä. Sitten siitä johtuen, niin mulla oli 2 rengasta sen, niin mikä siinä on se semmonen muurijuttu, niin sen päällä ja se on tietenkin liukas, niin kävi isossa kulmassa ja sitten mä pääsin myöhemmin vasta sen jälkeen niin viimeiselle boksille, mutta koitetaan nyt ottaa pikkusen vauhtia siitä pois ja koitetaan saada muuten natsaa. Eiköhän se tästä.
Lippikö olisi mennyt nappiin, niin mä luulen, että 90. Takaa puskuri menee jäi johonkin sinne rajan varrelle. Onneksi sai. Mä luulin, että oli paskeva pisteekö ekaasta. En tiedä, jotenkin en ehkä. Jos tuolla sai nuot, niin reenivedet oli sitten ainakin hyviä. Ne oli yli 90. Näin. Ollaan kaaviossa. Yes! Niistä vaan päästiin kaavioon ainakin. Mä sanon, kun tänne lähettiin, että mä oon tyytyväinen, jos me saadaan lajittelutaitoa. On ollut niin huono viikko muutenkin alkuviikko, mutta nyt se rupeaa onnistumaan. On mukavaa ajaa huomenna. On mukavaa. Kyllä se nyt taas palaa kitteemään. Siinäkin alkuviikko tehtiin aika pitkää päivää, niin kyllä se nyt taas tuntuu hyvältä. Kyllä. Sinne taakse. Se on vähän hankala. En tiennyt yhtään mitään tekee. Käytiin jo hoitakokouksessa. Hyvää huomenta, kaveri. Ei ollut mitään aivan niin erikoista. Paljon puhuttiin siitä justiin, että jos Eesa munaat, niin jos vaikka takana seuraat ihan väärää linjaa, niin se on monesti silti niin se Eesa oleva vika. Eli jos nyt käkkäriä väärässä paikassa ja joku ajaa sun perään, niin ei saa ajaa vaan Auttamatta pihalle. Ei nyt auttamatta. Eikö? Tilannekohtaisesti kahtotaan. No ei tässä oo kyllä tarvinnut nykiä. Asupetaali liittyy vaan puolesta. Yhden kerran tällainen. Ollaanko me 275 samaa ilmanpainoa? Joo, mä olisin myynyt. Joo. Mitä on nyt niinku... Miksi sä oot tietokoneella se? Sillähän pitäis ajaa, eikä olla tietokoneella. Pitää päivittää niin tehtiin pieniä muutoksia softaan, niin mä ajan sen tänne sisään. Siellä ei oo mikään ahtopanerajat alhaalla tai mitään. Ei. Jolli sitten saanut. Vaikka on paria jo reilut, että miten sitä ei. Näytti, että meni vähän ohi pojilta nyt briefingi. Saattaa vähän mennä tuon kuljettajan kokoisen ohi. Teemu ei niinku omaa autoa ottanut ollenkaan. Se lähti vaan Mikalan kyytiin. Niin, pari ajo.
se on reenit ajettu. Sehän sopivasti, kun kävin tankkaahan tuossa ja lähdin ajahan tänne päin, niin rupesi satahan vettä. Hyvä asia se on, että se on kaikille justiin sama. Eli kukaan ei ole kyllä reenannut vesikelillä. Että voin kertoa, että saattaa tulla hieman romua. Mut joo, ei mitään. Auto toimii. Innolla odotan pääsyä ajamaan. Nyt meidän pitää tukkia jotakin tämä meidän teltta, että tänne ei kaikki tuu. Kerro vähän vejoista. Oliko... Eka veto Deanin perässä pysyi yllättävän hyvin, ei mitään. Otin varovasti entryin ja sitten sen viimeisen mutkaan. Sitten ajoin leadin, ajoin liian hiljaa. Sitten ajoin chasein ja mä jäin Sirpan taakse aika paljon. Eli se teki sillä eri lailla, että se kiihytti vasta ihan lopussa, niin mä en päässyt siihen mukaan. Eli se oli vähän heikko. Sitten sen jälkeen mä ajoin leadin, joka oli mun mielestä hyvä leadiveto. Että löytyi kaikki, ei ollut mitään hämminkiä. Vähän varovasti viimeinen mutka. Sitten ajoin vielä yhden chase-vejon ja se meni mun mielestä ihan ok pöytälaksua vastaan. Että siinä ihan lopussa niin en päässyt oikein niin kylkeen, että pitäisi kokeilla vähän jotenkin saada pienemmäksi kulumaan sinne, että pääsisi siihen lähemmäs. Mutta katsotaan nyt, kohta alkaa gameit ja vesisaitta se näyttäisi olevaa, että mietitään nyt rengastuskuntoa sitten. Semmoisella eteenpäin. Kokeillaanko Saikkeli etupyörä? Onkin rengaskysymys ihan mielenkiintoinen. Toki rengaskysymys aika mielenkiintoinen. Tarvitaan insinöörejä. Kisa-insi jostakin. Nyt jostakin. No sattaahan se. Elikkä kyllä se kaavio lähti käyntiin jo ja vesikelillä. Elikkä märällä joudutaan ajaan. Reeniähän meillä ei oikein siitä oo, että jännä nähdä. Jos nyt pitää ajatella positiivisesti, niin onneksi mä ajetaan ensin chase. Siellä on muutama pari mennyt jo ja valitettavasti chaseit on ajanut ulos molemmat kerrat. Että se on todella liukas. Niin, liidit ajanut pihalle. Sori, väärinpäin sanoin. Mutta joo, liidit on ajanut pihalle, että on todella liukas. Että katsotaan nyt miten tää tässä menee, mutta määräpialla pikkuhiljaa valuhun tuonne line-upia kohti ja sittenhän se selviää, että ruvetaanko pakkaahan vai jatketaanko kohti top 16. Toivottavasti kohti top 16. Elikkä jos kerrotaan tuosta, mä olin tyytyväinen omaan ajoon ja kaikki minusta tuntui, että meni ihan hyvin. Okei, kävin vähän ulkopuolella, mutta se mihin se kaatui niin oli se, että mä kuulemma otin niin paljon kulumaa siinä sen eessä. Ja se kyllä teki ihan sama, mutta mä handlasin sen homman, niin vähän erikoinen on tilanne. Mutta se on hyvä, nyt me pystytään vähän näyttämään tämmöisiä myrskymerkkejä, että sitten kun meillä auto toimii, niin kyllä meidän kannattaa ihan vakavasti ottaa. Siitä se on hyvä. Keli ei ollut kyllä hyvä, että katsojillekin harmi, että
oli tämmönen tämä keli, mutta sillehän ei maha mitään. Vähän tympäsee, mutta meillä on auto nyt eheä, niin se on jo erilaista kuin tässä nyt on aikaisemmin ollut näissä kisoissa. Me ruvetaan heti pakkaahan kamat kasaan. Ei olla siis lähdössä vielä kisapaikalta mihinkään, mutta kyllä se on parempi, että me nyt kasataan kaikki, niin ei tarvi sitten varsinkaan huomenna restata, kun me joudutaan aamulla lähteä aikaisin. Semmosta. Ei mitään. It's Riga babe. Ja vieläkin mä tykkään tästä rajasta ihan hulluna. Tää on kisana semmonen, mikä varmasti jokainen drifting-kuljettaja maailmassa haluaa ajaa. Ja tää on niin paljon drifting-historiaa tällä rajalla, niin on se mahtava olla tää. Se on semmoista. Seuraavaan kertaan. Heippa!